Kiitoksia, hyvää yleiskunteita. On täällä näin runsas lukuinen määrä. Sinä romennet 16 kertaa. Ja nyt nähdään tässä ensimmäisenä hiljainen paikka. Ja onko se niin hyvä elokuva, kun tuolla on monet väittäneet. Mut sen jälkeen nähdään kaksi elokuvaa, jotka tiedetään etukäteen, että on ainakin ihan tosi hyviä. Kyllä, Linja 3 Domination on täyttä rautaa. Oi. Se on täyttä rautaa, kyllä se. Ja hei, tosiaan kiitos munkin puolesta. On aina mukava nähdä näin paljon ihmisiä, että koska niin kuin teidän takia näitä järjestetään sitten. Se aina inspiroi järjestämään lisää vastaavaa. Joo, ja huomenna jatkuu Leffa Kirppiksellä kello 3 tuossa Ysärin puolella. Ja leffat alkaa täällä kello 4. House on Haunted Hill. Ensimmäinen 16 millinen leffa, mikä näytetään Tromessa, joten huomenna jatkuu. Ja joten hyvää elokuva-iltaa. Yes. Yeah. Yeah. No niin, filmi alkaa. No mitä sä tykkäsit Hiljainen paikka -elokuvasta? No, en taputtanut. Et taputtanut, joo. Vähän tommoinen yhden idean filmi ehkä. Liikaa niinku petaamista ja liikaa draamaa niinku siinä. Joo, niinku, siis, jos sä elät tommosessa tuhon jälkeisessä maailmassa, niin miksi sä elät ihan sitä samaa perhedraamaa kuin niin just, samaa. Joo, siis vittu kaikkea tommosia vitu raskaushomma. Niinku. Aika maailman hiljaisin vauva, niinku. Malauta, se oli joo. Kyllä. Vittu, voiko huonompaa ideaa olla, kun niinku hankin vauvan? Niin, ensimmäisenä sun ei kannattaisi opetella niinku korvalaitteiden korjaamista, vaan sun kannattaisi lukea aborttikirjoja. Niin. Ja niinku siis oikeesti niinku, tiedätkö, siis koko maailman armeija ei ikinä varmaan ampunut niitä. Joo, ja jos ne on kerran saanut tietää, että ne on ääneen herkkiä, niin ei kokeilla mitään äänijuttuja ei, niihin. Ei. Vittu pistäis Manovarin soimaan, 120 desibeliä, niin varmaan lähtee. Niin kuin. Ja siis niinku vittu raskaalla konepistoolilla, niin kuin ammu vaan. Niin, kyllä ne kuolee. Ja haulikollakin yks puti päähän. Kyllä ne kuolee. Joo. Mutta semmonen oli tota noin niin, semmonen oli tää elokuva. Tää oli ensi ilta filmi ja kyllä se oli se semmonen vähän niinku nykyajan. Välillä mulle, pieni hetki mulle tuli semmonen, että okei, tää on monsterileffa. Annetaan niin. Nyt anteeksi vähän näitä epäloogisuuksia, joo. Mutta mut sit kun niinku heti kun ruvettiin sitä korvalaitteesta puhui, anteeksi nyt spoileri, mut niinku hei, niinku totta kai se oli se ratkaisu. Joo, sen näki niin kaukaa. Ja tää on just tommonen filmi, että en mä varmaan tuu enää uudestaan kattoo sitä. Ei oo mitään syytä kattoo. Kyllä se nyt kerran katto ja oli siinä tehokkaita kohtauksia niinku. Joo. Ja siinä oli niinku lopussa varsinkin toinen puolisko oli niinku oikeestaan pelkkää juoksemista siinä. Ja joo. Eikä se nyt tylsältä tuntunut kyllä. Ei, että, niin. Joo. Mutta semmonen. Tuli pahan katottua. Ninja 3 kohta. Nyt alkaa Ninja 3, mikä on selvästi se A-luokan elokuva tässä tapauksessa. Mennään näitä kuvaa. Entäs täällä, mitä te pojat tykkäsitte tästä äskeisestä elokuvasta? No, kyllä se ihan viihdyttävä oli. Mä mietin sitä alkua, että oliko siinä alussa vähän liian kauasta rakentelua? Se oli sitä ihanan niin. Amerikkalaisen perheidylin ja perheen ja ai että! Okei, mä komppaan tota, mutta mä haastan siinä sen, että mun mielestä oltais voitu mennä nopeammin siihen asiaan. Totta, koska tota, siinä oli aika pitkän aikaa sitä semmoista, että tämä on se maailma ja tänne ollaan menossa ja tämmöset on nämä meidän hahmot ja näin. Mä ostin sen jo paljon nopeammin. Mun mielestä me oltais voitu mennä asiaan niin paljon nopeammin. Mä venasin pitkän aikaa sitä, että koska tää leffa alkaa. Joo. Mut sit kun se alkoi, niin sit se niin, kyllä vei oli sinne loppuun niin. Ja sit mä olin ihan niin kuin mukana. Siinä oli niin kuin loppu, oikeastaan puolet oli niin kuin sitä. Oli. Niin kuin pelkkää kauhua. Mutta siihen alkuun, niin siihen mä olisin niin kuin sitä se mä se on vaan tylsää. Niin, mun mielestä se oli tylsää. Siis amerikkalaisen perheidylin rakentaminen on tylsää. Tähdet. 1-5. 3.5. 3. Okei. Okay. No joo. Varmaan samaa siis mieltä. Olen lapsellinen. Sen takia perheidyllin rakentaminen upposi minuun. Joo. Semmosia. Mennään vielä katsoa, mitä täällä pojat odottaa Ninja 3:sta. Morjesta pojat. Moi. Se on niin kuin mennyt 20 vuotta eteenpäin. Mitä Andres? Odotatko Ninja 3 Domination -elokuvaa, joka alkaa seuraavaksi? Jep. Tavitus. Ootko nähnyt sen aikaisen? Oon. Kyllä. Ninja 3, motherfucker!
No niin, ehkä näihin tunnelmiin voidaan sitten päättää tämä haastattelu ja sitten kuvata sen jälkeen, kun filmi on loppunut. Yep. All right, se oli Ninja Kolmonen sitten ja tota noin niin... Mitäs Vappu sä tykkäsit tosta? Se oli minusta kiehtova taideteos. Mikä siinä oli kiehtova? No mä tykkäsin alkaa päälle siitä, että naisahmo, vaikkakin hän oli tämän ninjan hengen ikään kuin possessoima, niin oli alkaa päälle lähtökohtaisesti koko aika vahva. Myöskin siitä tarinan kerronnallisesta puolesta. Että ei turhaa mitään semmosia niin kun, tiedätkö, siirtymiä, jotka kertois sulle, että missä ollaan ja mitä tapahtuu. Miten sä olet mieltä tästä kyttä-poika-ystävästä? Niin siis, eikö se ollut aika niin kun, tosi stand-up guy kyllä? Niin hän oli kyllä ihan suoraselkäinen. Mielenkiintoinen myös. Vähän hartiakarvaa ehkä saattoi olla. Pikku ryijyä löytyi. Ehkä vähän. Mutta, joo, mutta kuitenkin niin... Tykkäsit kuitenkin. Tykkäsin myös siitä, että tämä stand-up guy ei pelastanut tätä päivää. Ei muuten, se on ihan totta. Siis tuli tämä Ninja Japanista sitten. Niin, niin mutta ihan Kosuki. Vaan siinä oli myös tämä niin kuin naishenkilön vaikutukset siinä päätöshetkessä. Eli tämä oli niin kuin vähän tämmöinen feministinen elokuva jossain siinä määrin. Siinä oli sellaista otetta kyllä, joo, mielestäni. Ja kyllähän 80-luvulla niin kuin naiset, kun ne hengailee keskenään, niin ne on aerobic-puku päällä. Ja... Luonnollisesti. Totta kai. Niissä korkeasti leikatuissa jumppapuvuissahan sitä yleensäkin. Tyttöjen niin kanssa pyöritään, että... Eikö sinne nykyäänkin pyöri? Joo, niin. Moro. Moi. Joo. Entäs Vilho? Saatana hyvä Vilmi. Noniin. Vittu, se on kova. Ja se vaan kovenee joka kerta, kun sen näkee. Se on kyllä totta, meinaan. Siinä on niinku... Shokusuki, vittu, se on Ninjojen Ninja. Saatana, se on äijä. Siinä on niinku monta semmoista what the fuck -hetkeä, että ei niinku paremmasta väliä kyllä. Että niinku. Niin ja hauskintahan tuossa leffassa on edelleen se, että kytät on tavallaan pahiksi. Joo, siis aika paljon siinä hakattiin kyttiä, niinku, siis niin, tosi kyllä, paljon. Kyllä, että... siinä on niinku poliisina. Niin. Pahissa on hyvissä ja joo, ja hyvissä siis mä en tiedä, siis mä en oikein tiedä, missä paikassa toi niinku edes tapahtuu. Siinä siellä niinku... on vaan yksi kukkula, siellä niin on vaan hill. Ja siellä on se, niinku, se tiedätkö, niinku, se temppeli on siellä. Sittenhän se näkkiseltään pystyttää siis lähtökohtaisesti, niin, ihminen, kuka kaupunkia niin pystyttää. Ainoa, mikä jotenkin sijoitti sitä, oli tämä auto, jossa luki metrotelefon, mutta metrotelefon... Mutta se voi olla missä vaan. Kyllä, se voi olla missä vaan. Tuossa Ninja-skenessään on tosi mielenkiintoista se, että siinä useimmiten on hyviksi on pahiksi ja pahiksi on hyviksi. Sä et tiedä, vittu, ninjat on, ne on sankareita ja kytät on pahoja tyyppejä. Joo, se on pahoja. Kyllä niin kuin, oikeastaan ainoa miinus, mitä mä sanoisin tästä filmistä on se, että siinä ei ollut pissejä. Joo. Ei näkynyt. Ne kyllä jäi puuttumaan, mutta mä en ehkä lähtökohtaisesti sanoisi, että se on niinku miinus. Että mä en niitä jäänyt kaipaamaan välttämättä. Mutta se niinku monta kohtausta haki sitä, että siinä niinku oli potentiaalia, kyllä. Mä olin jotenkin kiitollinen myös siitä, että ne vajaamattomat seksi- ja raiskausjutut jätettiin siitä kyllä pois. Niin. Ne oli ilmoilla, mutta niitä eikä näytetty. Niin, siis rullaluistelevat ninjat ja seksikohtaukset teltassa puuttu tästä ninjaa. Joo, ja sitten niinku se, että pitäisi olla ehkä se alkukohtaus, se niin kuin on paras kohtaus siinä. Niin kuin, ne vähän ne kyttien tappokohtaukset, ne oli vähän ehkä leimejä verrattuna siihen, että niin kuin... Oli, kaveri sai muutaman ruudin kappaleen siinä kehoonsa ennen kuin pääsi hengissä. Joo, mua on aina naurittu, että mä lautan, se on kova Ninja. Niin, mutta mieti, että se Ninja kaivaa itseensä sekunnissa maahan. Niin, se on kukaan Ninja, ei kukaan ei sitä huomaa. Ninja. Joo. Perkele. No montako tähteä sä antaisit? Siis 5/5. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Saman tien. Ei ole muuta vaihtoehtoa. Ninja Dominatio. Ninja 3. Domination. Yes. Ja sitten seuraavana on Street Trash. Ootko sä, Vilho, nähnyt Street Trashia? En ole nähnyt Street Trashia. Et ikinä nähnyt? Oi. Ai. Heitäs vielä muuten, Teemu. Heitäs säkin vielä loppuun. Nopeat kommentit. Ninja 3 Domination. No, ui. Ninja 3 Domination. No niin. Kyllähän siinä on hyvää actionia, hienoja kasarikohtauksia. No. Mahtava ensinnäkin se kohtaus, kun Mimmi on siellä kämpässään ja sit rupeaa tapahtumaan. Että siellä kaapit aukeaa ja savua tulee. Joo, ja joo. Hienot valot ja kaikkea. Niin kyllä. Se on mahtava hetki leffassa. Sitten toinen kohtaus, mikä on semmonen, että se on jännä, miten se näkyi itse asiassa tuossa live-yleisön kanssa se, että kun oltiin siellä
Japani kiinalaisessa tunnelmassa ja oltiin siellä tota, vähän oikeastaan pieksemässä tätä pahuutta minusta pois. Joo. Oltiin pieksemässä pahuutta pois, niin sitten siinä kohtaa niin yleisö vakavoitu todella, todella niin, hartaasti. Ja se on tosi jännä kohtaus. Se on siis se on kohtaus, joka on samanlainen kohtaus kuin mitä Evil Dead-elokuvat on. Siinä on hyvin samoja elementtejä, niin siinä voisi tapahtua oikeasti ihan mitä tahansa. Ja kaikki ostaa sen. Ja kaikki ostaa sen ihan täysin. Ja sitten me palataan taas siihen todellisuuteen, mitä se leffa on muuten, se Ninja Domination, niin kaikki on taas sieltä. Nyt saa nauraa ja nyt. Mutta siinä on hetki, joka on todella vakava ja semmoinen, että kaikki ostaa kaiken, kaikki on niinku tosi vakavasti, että hei. Se on se manaaja hetki. Niin, niin on. Se on tosi vakava hetki. Kyllä. Hieno kohtaus. Entäs monta tähteä lähtee? Kyllä mä tälle annan 4/5. Okei. Se hyväksytään. Ootko sä nähnyt Street Trashin? Olen nähnyt Street Trashin. Ja no puhutaan siitä ehkä myöhemmin. Se on hyvä filmi. Kyllä. Mennäänpä katsomaan. Mennään katsomaan. No niin, moro. Mitä tykkäsit Street Trashista? No, Street Trash on tullut nähtyä kyllä ennenkin, mutta tota, oli kiva nähdä se Kankaalta. Se mitä voi sanoa siitä, että se on Jim Muron tekemä ja hän on tota, alun perin käsittääkseni kuvaaja. Ahaa, mitä se on kuvannut? En osaa sanoa se, mä en muista mitä se on. Siis joo. Mun mielestä se on kuvaaja pääsääntöisesti, tai sit se on joku kamera, niin kuin, tota, Steadicam-operaattori tai jotain tämmöstä. Joku tämmönen taustasilla. Ja tää on se ollut se ohjausjuttu, mitä se on halunnut päästä tekemään. No, sit se on päässyt tekemään Street Trashin. Ja sit meillä on Viper-viinaa ja sit tulee mielenkiintoisia juttuja. Mutta ai se, saatana. Mikä siinä näkyy, on se, että se on kuvaajan näkökulmasta ohjattu elokuva. Okay. Niin se näkyy siinä koko storissa sillain, että storihan on vähän ehkä semmonen, että kantaako se koko mittaansa. Oliko tuossa niin joku story? Koska no siis siinä on jo. Se on random juttuja, tiedätkö? Niin kuin, siinä on, niin, nimenomaan. Se on dokumenttikuvaus siis vähän niin päivittäisestä elämästä. Se on dokumentaari siellä Spukeen maailmassa, tiedätkö? Niin, ihan niin, Spukeen elämää, missä on sitten vaan viinaa, joka syövyttää ne vittu. Joo. Mutta siihen se kuvaajan näkökulma, niin siinä on tosi makeita kuvia välillä. Tosi makeita näkemyksiä siihen, että miten sitä lähestytään niitä tilanteita ja kaikkia. Niin ne on tosi hienoja. Että siitä mä tykkään, että siinä näkyy se Jim Brown. Olisiko siinä mitään, jos ei siinä olisi? Ei, koska ei, siis ei todellakaan. Se on saatana hyvälle niin, sille. Niin, no. Entäs, miten antaisit tähtiä tälle elokuvalle? Tota, sen pitäisi olla, jos tää olisi tuntia 15 minuuttia tää leffa, niin tää olis silloin 3 tähteä, mutta nyt tää on 2 tähteä. No niinkin vähän. Entäs jos tää olis 3 tuntia, miltä se tuntui, niin se olis 5 tähteä. Tää oli mutta 5 tähteä. Sä et ollut nähnyt aikaisemmin? Ei. Ei. Itun kova film. Aika hurja. Kova aika hurja elokuva picture. Hyvä filmi. Hyvä elokuva. Joo. Malauta. Katsotaan sitten, mitä huomenna sitten nähdään nimittäin. Koska huomenna niin nähdään 16 millisiä elokuvia. Todellakin. For sure, man. Perkele. Sitten minä. No niin, se on Cinemadromen kakkospäivä ja täällä ollaan pirteänä paikalla. Tässä on leffa kirppis ennen näytöksiä, mikä alkaa tuossa 4, mutta tässä on tunti aikaa vähän shoppailla, joten mennään katsoa, mitä siellä on myynnissä. Joo, oi, mitä täältä löytyy, niin. Joo, tässä on ekana mun hylly. Mulla on tässä tämmönen erikoistarjous, 3 filmiä kaljalla. Siinä on kaikkea hienoa, mitä te olette varmaan videoissa nähnyt. Siinä on Kuoleman Kommando. Ostitko sä jo Kuoleman Kommando? Kyllä mä ihan ajattelin, että jotain tästä pitää sanoa. Noniin, joo, ehdottomasti. Sitten tässä on hienoja VHS:iä, on natseja, on hammeria. Natseja ja tissejä, kyllä. Meillä on Karo täällä. Leffanörttien Karo on saapunut myös paikalle ostamaan hienoja kasetteja. Kyllä, tai ehkä se ei osta mitään, en tiedä. Ehkä se ostaa kuitenkin. Joo. Sitten se on meillä DVD:itä löytyy täältä. Oi. Täällä on hienoja Nightmare Cityä kyllä löytyy. Perkele, Glenda, siis Ed Woodin hieno teos. Moro Jere.
Hieno on monipuolinen sana. Kyllä, kyllä. Ai saamari, joo. Sitten täällä on Pasin hylly. Ui, ui, ui. Super discipline. Mä en voi kuvata kauhean läheltä, koska mä en halua tota noin porttikieltoa. Eurolla lähtee. Eurolla olisi tommonen herkkupala. Hei, sulla on Charles Bronson. Mitä sä pyydät Bronsonista? Okei. Okay. Eikö se sun mielestä olisi niin kuin, tiedätkö, niin kuin kalliimpi kuin kympin? On se todellakin. Se on tota lähemmäs 20 euroa, mutta koska tässä yhtenäisyyttä haetaan ja mulla on oikeasti ihan vitusti filmejä. Joo. Mä oon se kympi. Joo, hyvä. Mä ymmärrän, mä jaan tän. Siinä on Santa's Lay, tuo myyntijulkaisu, tätäkään ei joka päivä näe. Oh. Mä oon tätä vuokra poistanut. Okei. Okay. Joo, tässä on kaikkea kivaa herkkua, kyllä. Perussettiä. Mutta hei, katos. No. Katos, joo. Se on vähän niin kuin mä. Sori, mä oon tota samoilla vaatteilla kuin eilen. Tota, no niin, mutta... Kainalo haisee. En tiedä, haista. Jätetään väliin. Joo. No morjesta. No, morjens. Mitäs sulla on täällä? Erilaisia laidasta laitaan olevia tuotteita. Malare, täällä on kaikkea hienoa kyllä. Hatchet. Onko sä sen uusimman hatchetin kattonut? Aita neljä. Niin. En ole vielä. Joo. Sekin vähän, siis mä oon nähnyt ykkösen, kakkosen, mä en muista, onko mä kolmosta nähnyt, mutta niin, se vähän kiinnostelis kyllä. Toi uusi hatchetti, mutta niin. Se on Victor Crowley nimellä se elokuva. Niin onkin. Joo. Se ei ole enää Hatchet 4. Aivan. Mutta joo. Tämmösiä hei meillä on täällä. Aragorn. Mikä? Mä kuulin Arachnidi. Siis se. Tässä voi sitten rakentaa puusta itse oman R2D2. No niin. Puusta. Okei. Okay. Kaiken näköistä. Mutta hei, täällä tämmösiä tänään ja sitten kohta alkaa ensimmäinen leffa. House on the Haunted Hill, kyllä. Noniin, morjesta. Hei, mulla on tässä Aleksi Alalahti, elokuvan elokorjuuohjaaja. Sun elokuvassa äsken näytettiin tuossa House on the Haunted Hillin edessä. Ja teistä mitä? Mun mielestä te onnistuitte tekemään 2017, ei kun 18. Niin. Tänä vuonna onnistuitte tekemään hyvin kapturoimaan tämän tunnelman, niin kuin mitä tämä esimerkiksi House on the Haunted Hill edustaa. Miten te onnistuitte siinä? Se on... Mä en kyllä oikein osaa sanoa, miten siinä onnistuttiin. Oli ihan järjettömän hyvä kuvauspaikka, että se on ihan autenttisessa kunnossa. Joo. Se teki aika paljon. Ja siis se, mistä mä tykkään niin tuossa sun elokuvassa, niin siis se, että siis äänen laatu on jotenkin semmoinen just oikea, semmoinen viilipurkkimainen niin kuin äänitys. Ja siis sitä varmasti lähditte hakemaan, mutta niin kuin, mä en tiedä, miten te teitte sen. No, siihen panostettiin vähän. Joo, käytettiin vanhoja 50-luvun leffaraita ja sitten mallinnettiin okay. Siitä vähän, että miten se toimii. Onko se ihan oikein, siis joku filtteri vaan niin kuin... Joo, se oli vaan ihan filtteri. Että... Joo. Siinä ei ole käytetty mitään niin kuin sen ajan niin kuin mikrofoneja tai mitään? Ei. Me päätettiin, että... Äänitetään oikein kunnon mikrofonella, että aina saa huonommaksi tehtyä jälkeenpäin. Siis se on tosi autenttisen tuntunen kyllä, ja mä haluan onnitella siitä teitä kyllä. Kiitos. Hyvin onnistunut. Oliko sun mielestä niinku hyvä näytös? Niinku... Joo. Tämä oli aika mielenkiintoinen toi Haunted Hill tohon. Joo, kyllä. Ei mitä seuraavaksi? En tiedä, toivottavasti jotain. Joku hyvä leffa. Joku hyvä leffa. Siellä tuli joku tommonen... tyyppisen taustalle huojumaan, niin ehkä tää pitää lopettaa sitten. Niin. Kiitoksia. Kiitos. Aloitaan. Moi. No niin, kuulkaas. Oltiin katsomassa Creeping Terror-elokuvaa. Ja mulla on tässä Karo von Rutenjelm. Mitäs sä, Karo, pidit tästä elokuvista? No siis täytyy sanoa, että tuossa äsken katsottiin vähän matkaa House of Haunted Hillia ja se on nähty kyllä aikaisemmin ja se on pettymys. Se oli sen aikansa tuote ja ei katsottu kokonaan sitä, mutta tää pelasti paljon sen jälkeen. Tää on niinku ihan huippu ja ihan vaan sen takia, että tässä oli tosiaan live-säästys ja live-duppaus. Eli tässä oli äijä, joka niinku puhui kaikki repliikit ja kertoi, mitä elokuvassa tapahtui. Aivan mahtavaa. Mun mielestä oli siis ihan vitun jees. Ihan vitun siistiä. Aivan saatana hienoa. Niin kuin,
Mitäs Krisse tykkäs? Se oli oikeesti aivan vitun paska ja kamala. Kamalin kokemus elämässä elokuvissa ikinä ja tää on kehu. Kiitoksia Cinemadromiin. Olkaa hyvä. Säveltäjät ja selostajat. Siis silleen niinku, kun sen leppan olen nähnyt ennenkin, mä tiesin, että se on huono. Ja sit mä niinku ajattelin, että okei, tätä on ehkä jotenkin parannettu tällä live-säästöksellä tai jollain. Mutta jumalauta, he siis vaan paheesi ja teki sitä vielä hirveämmän. Joka oli tässä tapauksessa aivan helvetin hieno. Ja siis niinku paras treffikokemus ikinä. Sä siis osaat kyllä pukea, että hyvin sanoit. Silleen niinku vielä parempi popcornin mustatusleffa kuin se Lötköjen yö, mikä Hanin kanssa viime Cinemadromessa käytiin. Niin se niinku jumalauta, tää on ihan paras. Tästä on vaikea lyödä enää niinku paremmaksi. Joo, kiitoksia. Mä en voi sanoa paremmin kuin Krisse, että kyllä se näin on, että näin on. Klissee tätä paskaa, tää kyllä haisee helvetin siis pahalta. Siitä me nautitaan kyllä joo. Kyllä. Ei miljoona Cinemadromin kärpästä ei voi olla väärässä, pakko on paska olla. Ei todellakaan. Ei todellakaan. Mutta niinku siis tää Creeping Terroria katsottiin äsken ja siis sä teit soundtrackin siihen. Kyllä. Ja sun nimi oli Naso Viljanmaa. Noni, joo. Se oli hyvin tämmönen kasariteemainen tämmönen syntikka soundtrack meininki. John Carpenteri ehkä olet joskus kyllä kuunnellut. Kyllä sittenkin, mutta siinä oli vähän eri aikakausi isäkäsin, että on siinä niin sitten tullut Darkstar-fiiliksiäkin ja kaikenlaista eriä. Ja hei, siis sä vetelit Tereminiä tuossa niinku hienosti. Miten tuommoinen Teremini maksaa? Se on noin 400 euroa suurin piirtein. Jaa. Se saa satasen halvemmalla, jos tilaa rakennussarjan ja kasaa itse. Okay. Mä tilasin oman 2002 jenkeistä ja kasasin silloin. Okay. Ja silloin ei ollut mitään, ei ollut YouTubea eikä ollut mitään ohjeita. Piti muutama vuosi ihmetellä, miten sitä soittaa. Okei. Okay. Mä oon nykyään Suomen ainoa Teremin soitto-opettaja. Hells yeah. Okay. Meinaan, niin kuin, siis, se toi niin kuin, oima, tosi mielenkiintoisen lisän tuohon niin kuin soundtrackin, missä oli niinku vähän niinku, no kyllä, me tiedetään, kaikki tämän kanavan katsojat tietävät kyllä nämä jutut, mutta siis niinku erinomainen homma. Saas mä kysyä tähän väliin kysymykseen sulta, että mistä sä niinku, lähditkö sä täysin nollapohjalta, sulla ei ollut mitään referenssiä tähän, kun sä lähdit kirjoittamaan tätä? Ei, siis mulla oli noin puolitoista viikkoa aikaa säveltää soundtrackia ja opetella soittaa se siihen ensimmäiseen esitykseen, nyt se on vähän joka esityksellä parantunut. Tullut jonkun verran palautetta ihmisiltä, jotka on nähnyt sen pari kertaa, että joku jossain kohtaa leffassa toistoo, sit pitää keksiä siihen musiikillisesti jotain muutosta. Ei, mä en kyllä sano, ei mitään parannettavaa täydellistä. Nyt jo. Kyllä, ehdottomasti. Niin kuin hieno meininki. Rolandin soundit tunnistin. Itse olen rollomies myöskin. Se on pelkkä kontrolleri, että mulla tulee läppäin. Ai joo, okei. Okei, mutta siellä on ihan se on. Hei vielä tähän loppu. Moro, mikä sun nimi oli? Marko Pyhähuhti. Joo. Hei, sä teet niinku hienon live-juonnon tähän edelliseen elokuvaan, Creeping Terror. Niin, sanois vähän, kuka ne on kirjoittanut nämä jutut? Minä olen itse kirjoittanut. Siis siitä alkuperäisestä tekstistä kääntänyt suomeksi. Oliko mitään semmosia, että sä niinku lisäsit siihen vai onko se niinku suoraa käännettä? Se on aika lailla suoraa. Se oli mun mielestä se idea että lähdetään se alkuperäinen tavallaan se style ja hieman semmoinen kökköyskin niin kuin säilytetään siihen. Koska siis mä oon nähnyt Creeping Terrorin, mutta mä en muista, että se olisi ollut näin hauska. No kiitos. mutta niin kuin, siis täytyy sanoa, että niin kuin, näin niin kuin suomen kielellä niin kuin se tuli vielä, niin kuin, tiedätkö, vielä enemmän se juttu niin kuin sieltä esiin kyllä, niin kuin, siis hienosti käännetty. No niin, ja justiin tämä tämmöinen lakoninen uutistoimittaja ääni, niin se sopii tähän kuin nyrkki. Persereikä. Näin minusta. Joo. Mutta ei mitään. Siis loistava setti. Ja, eiköhän me lopeteta tämä Cinemadrome-raportti tähän. Meikäläinen lähtee lomailemaan nyt vähäksi aikaa. No niin, kiitos. Hyvää lomaa. Joo, kiitos.